Elisa ottaa laidan. Elisa kiinni.
Julia. Siellä vaan. Siellä katsoo ne keskijuokit pois. Julian pallo. Käänny. Hienoo. Vielä vaan. Lappuja lähemmäs. Hyvä Julia. Vielä vaan. Lappuja lähemmäs. Vieläkin. Nelli ottaa.
palla. Aske. Aske.
Hienoa, vielä vaan! Hyvä, hienoa!
Taistelee! Hyvä! Loistavaa! Hyvä!
siitä liikaa. Veto! Hyvä! Vielä vaan! Vielä vaan! Ai ai! Hyvä! Vielä! Julia, pidä laita! Just noin! Hyvä! Pallo välissä nyt siitä Liisa! Yes! Ei tuu Anni siitä! Hyvä!
laittaa pitkin, laittaa pitkin, just noin. Hyvää taistelua! Vielä vaan loppua ja jätä kesken! Yeah.
Thank you.
Thank you.
siellä juoksee. Lunasta. Come on.